ostin Firenzestä siellä ollessani tämmöisen tikarin, joka on mun mielestä hirmu tämmöinen roomalainen. Mut sitten tosiaan, kun tätä on sitten kuvissa ja muutoin ihmiset tarkastelleet, niin tässä on esimerkiksi tällaisia kotkia, jotka on tuonut ihmisille sellaisia mielikuvia, että olisi natsipuukko, mikä tietysti on ajatuksena jossain määrin vastenmielinen. Itse en tietysti sitten näe tätä ihan ehkä yhtä näin tiukasti, mutta joka tapauksessa tämä on hirmu mielenkiintoinen ajatus, koska luonnollisesti siis fasistithan olivat italialaisia, niin heillehän tosiaan tämä Rooman valtakunta oli symbolisesti tosi merkittävä asia. Mulle tämä tietysti on sitten vaan niin kuin italialainen veitsi, ja tässä on niin kuin italialaista kuvastoa ja niin edespäin. Mutta tämä muistuttaa siitä, että oikeasti esimerkiksi me puhutaan natseista ja fasisteista ja muista tämmöisistä, niin heillä on hirveän paljon tämmöisiä historiallisia symboleja, jotka he on kenties vähän ottanut ja mutiloinut pois kontekstista. Ja näihin symboleihin liittyy vähän enemmänkin. Yleensähän symbolit ei jää pelkästään tämmöiseksi koristeeksi, vaan niihin hyvin helposti ruvetaan lataamaan erilaisia merkityksiä. Ja ne merkitykset voi sitten olla hyvinkin tiukkoja. Ja ne merkitykset voi kulkea hyvinkin voimakkaasti sillä lailla, että jollekin ihmisellä on ihan selvää, että kun se näkee tämän tikarin, että tämä on niin kuin natsipuukko. Mä voin mennä jopa niin pitkälle, että mä voin sanoa, että yksi isoimpia ongelmia, mikä natsismiliikkeessä on näin skeptikon kannalta, on se, että siinä on ihan hirveästi sellaista pseudotiedettä mukana. Ja natsismissa ei näitä sen sisällä olevia pseudotieteitä vastaan, kun he mielellään lähdetä hyökkäämään. Eli toisin sanoen ajatellaan, että ne kuuluu meihin, ja sitten sen takia me ei saada tavallaan niin kritisoida tämmöistä ihan hirveätä shaisee. Ja tämä tavallaan kantaa hyvin isosti siihen, että skeptikon näkökulmasta koko tämmöinen natsismiliike on hyvinkin hankala, jopa suorastaan vastustettava asia. Hyvin samasta syystä kuin se, että ei jokainen kristitty ole kreationisti, mutta kristityjen parissa on ollut hirveän paljon semmoista sävyä, että he uskoo omalla tavallaan ja me pidetään sitä vähän niin kuin kaukaa naurettavana ja sitten sitä pseudotiedettä vastaan taisteleminen ei ole relevanttia, koska relevanttia on tietysti taistella niitä skeptikko-ateisteja vastaan, jotka eivät ole kristittyjä ja jotka sitten dissaa tätä kreationismia ja loukkaa tätä kristinuskoa sitä kautta, mutkan kautta. Ja natsismissa on nykyaikanakin vähän tämmöinen sävy mukana. Ja jos nyt pitää ensi alkuun perustella vähän sitä, että natsismissa tosiaan on tämmöinen pseudotiedetausta, sehän on vaan ad hominem, jos sen väittää, niin voisi aloittaa vaikka Pekka Siitoimesta. Pekka Siitoimellahan on teoksia mustasta magiasta ja esoteriasta, aika isokin kasa. Hänellä oli jopa useita pseudonymiä, joiden parista hän sitten tuotti näitä. Tämä voi hämmentää monia ihmisiä ihan sen takia, että tämmöinen esoteria tuo suuren enemmistön mieleen enemmän hipit, kukkaislapset ja muut vastaavat tämmöiset hyvinkin suvaitsevaiset ja liiankin sinisilmäiset hahmot. Ja Siitoin taas sitten oli omien sanojensakin mukaan täysverinen natsi ja fasisti. Ja tämä ajatus siitä, että esoteria on jotenkin tämmöistä suvaitsematonta ja natsismia ja rasismia on joillekin hankala asia. Ja tämä on hankala asia ennen kaikkea semmoisille tietyille skeptikkovastaisille ihmisille. Heille on opetettu varmaan sama, mikä meille muillekin on opetettu, eli suvaitsevainen ihminen kestää myöskin hölmöjä mielipiteitä, ja pseudotieteiden kannattajia kohtaan kannattaa olla avomielinen ja korostaa enemmänkin sitä, että ne on harmittomia, vaikka ne olisi kuinka hörhöjä, ja niiden semmoinen syvä ihmisyyden kunnioitus on kannettava mukana, vaikka tulisi vastaan sitten mitä, ja näiden ajatuksia ei kannata loukata, koska ne on vähän niin kuin uskontoja, että niitä pitää kunnioittaa. Sitten samanaikaisesti meille on opetettu, että natsit on sulkusilmäisiä ja vastustettavia asioita, ja aito suopeus ja suvaitsevaisuus ei löydy heistä. Siksi voikin olla hankalaa joutua sellaiseen tilanteeseen, jossa samanaikaisesti pitäisi ajatella, että aito suopeus ja suvaitsevaisuus syntyy, kun avataan silmät tieteen hyväksymättömille vaihtoehdoille ja mahdollisuuksille, ja sitten samanaikaisesti pitäisi sitten
katsoa sitä Pekka Siitointa silmiin ja sanoa, että kappas, siinä on teillä esoteerinen teoria, joka nyt ei ainakaan ole valtavirtatieteen hyväksynyt. Tämä Pekka Siitoinen demonstroi aika vahvasti, että asia ei ole kauhean yksinkertainen. Pekka Siiton on siitä jännittävä tyyppi, että hän ei suinkaan ollut mikään indiivi, joka yhdisti kaksi asiaa, joita ei ole tavallisesti liitetty yhteen. Eli hän olisi poikkeuksellisesti sekä natsi että okkultisti ja kaikki muut sitten olisivat olleet toisenlaisia. Ei, Siitoin itse asiassa voidaan asettaa historian jatkumoon, joka muistuttaa siitä, että vaikka läheskään kaikki natsit Natsi-Saksassa eivät olleet mitään okkultisteja, niin natsien porukassa oli aika vahva tämmöinen vaihtoehto uskovaisten pohjavire, ja tuolloin kaiken maailman Thule-myyttiä ja muuta vastaavaa pyöri siellä. Ja tämä asenne näkyy kenties absurdeimmillaan tässä Hans Hörbingerin ympärille syntyneessä pöhinässä. Tälle jääkuuteoreetikolle annettiin hyvin paljon arvostusta, vaikka hänen oppinsa oli pahinta pseudotiedettä ja kuraa, mitä voi olla olemassa. Hörbingerin teorialla oli yksi oleellinen voitokas piirre, joka erotti sen suhteellisuusteorian tyylisistä virheellisistä tieteistä ja huonoista malleista. Sen kyhäjä ei ollut syntyperältään juutalainen, tai hän ei ollut ideologiselta taustaltaan semiittinen. On oikeasti se tausta, eli tämä ajatus ja suhtautuminen tähän rotuun, joka oli vähän tämmöinen hankala, että se oli samanaikaisesti geneettinen että samanaikaisesti kulttuurinen taistelu. Ja nämä tietysti pistettiin natseilla aika vahvasti yhteen. Ja tässä varmaan yhtenä syynä on se, että juutalaiset on vähän hankala konsepti tässä, koska heidän tämä kulttuurisahan on samanaikaisesti uskonto, että se on samanaikaisesti semmoinen etninen ryhmä, joka on niin kuin myöskin jossain määrin biologinen miltei. Ja tämä varmasti onkin ollut siinä taustalla, että tämmöiselle asenteelle on voinut syntyä pohja. Ja sehän takia nämä natsit otti suosioon ja uudelleen lämmitykseen tämmöisiä Friedrich Schlegelin ajatuksia. Hänhän oli esittänyt jo 1800-luvun alkupuolella, 1819 tarkalleen ottaen, oman tällaisen pseudohistoriallisen tulkinnan, jossa hän selitti, miten arjalaiset, muinainen intialainen rotu, oli kulkenut lännen läpi ja perustanut maailman suuret sivilisaatiot. Tämä teoria tietysti otettiin vastaan, koska se auttoi tulemaan toimeen sen kognitiivisen dissonanssin kanssa, joka syntyy, kun pitää samanaikaisesti juutalaisuutta alempana rotuna ja sitten katsoo historiaan ja nykyhetkeen, ja näkee siellä, miten kulttuurissa on ollut ja on yhä aika paljon juutalaisia toimijoita, jotka on keksinyt tosi nerokkaita ajatuksia. Ja tässä ilmapiirissä tietysti sitten tämmöinen vaihtoehtohistoria otettaa ilolla vastaan, koska siinä voidaan tavallaan ajatella, että oikeastihan se on se arjalainen rotu, joka on tehnyt nämä meidän kulttuurit, ja meidän suuri ja hyvä mahtikulttuuri onkin se, joka kerää ansiot jostain ihan muualta kuin tästä vakiintuneesta teoriasta. Ja tässä ilmapiirissä tietysti tästä vaihtoehtoteoriat otetaankin yleisesti ottaen ilolla vastaan. Toki siis tämähän ei sitten jäänyt tosiaan siihen Hörbringeriin, vaan nykyäänkin on olemassa tilaa tämmöiselle rasistissävytteiselle nationalistiselle tarinoinnille. Esimerkiksi tämä fiktiivinen teos Hyperborean Home on hyvä niin kuin ottaa esille tässä, vaikka se ei olekaan pseudotiedettä, koska se ei tietysti väitä olevansa tiedettä, koska se on fiktiivinen teos, mutta se kuitenkin korostaa, että tämmöinen pohjavire on olemassa, tai sitä tällainen pohjavire voidaan sävyttää. Toki eihän se ole tietysti jäänyt pelkästään historiaa ja tarinoihin, että onhan tämä esimerkiksi tämmöinen venäläinen fasismin filosofia jatkojalostanut Alexander Dugin jatko kehittänyt tätä hyperborea lähtökohtaa, eli Duginin mukaanhan maailman historia on semmoinen, että se on ymmärrettävissä erilaisten salaliittoteorioiksi luokiteltavien näkemysten taustalta. Eli antiikin ajoista lähtien on ollut tämmöinen taisto atlantistien ja eurasianististen salajärjestöjen välillä. Ja tämä niin kuin muistuttaa siitä, että tämmöinen pseudotieteellinen ja ennen kaikkea tämmöinen pseudohistoriallinen näkökulmahan on hirveän suosittu osa natsiliikettä nykyäänkin. Ja tietysti ehkä eniten näkyvyyttä on saanut tämä holokaustin kiistäminen, joka sitten on saanut suosiota aika laajastikin, mutta se näkyy myöskin tämmöisessä okkultisessa näkökulmassa, joka on mun mielestä tässä arvokkaampi esiin nostettava, koska nykyajan maailmassa on jotenkin asiallisempaa kritisoida pseudohistoriallisia teorioita kuin taas tämmöinen hengellinen, jos on tällaista okkultistista tai vaihtoehto
uskonnollista näkemystä, niin niitä ei tavallaan saisi kritisoida, koska se uskonto on jotenkin semmoinen suojattu asia meidän kulttuurissa. Mä itse näen, että tämä henki on tietysti ihan sama, eli ihan sama, että onko se holokaustin kiistäjä tai sitten tämmöinen vaihtoehto okkultisti. Molemmissa tapauksissa takana on tämmöinen ajattelu, jossa nimenomaan keskitytään koherentisoimaan sitä omaa maailmankuvaa. Eli tämä ei ole mitään puhdasta hörhöttelyä samalla tavalla kuin yhtään mikään maailmassa ei ole oikeastaan puhdasta hörhöttelyä. Meillä on jostain syystä opetettu, että pseudotieteilijät on hairahtuneita ja hölmöjä. Päinvastoin, niillähän on yleensä se ongelma, että heillä on joku tämmöinen fiksi idea, jota he puolustaa henkeen ja vereen, ja sitten he keksii ihan mitä tahansa, että he voi puolustaa tätä näkemystä niin, että syntyy tämmöinen sisäisesti ehyt ja aika monien tämmöisten pseudotieteellisten näkemysten läpitunkema maailma, jota ei voi kritisoida mitenkään, koska se on kritiikki immunisoinut itsensä jokaisen tämmöisen pseudohistorian kohdalla. Sen takia mulla onkin aina kiinnostava asia se, että kun tämmöinen näkemys luo ympärilleen tällaisen pseudotieteen, niin se on mulle signaali siitä, että tässä on tämä näkemys on kohdannut jotain itsellensä herkkää, ja sitten se on suojannut itsensä luomalla tämmöisen pseudotieteen järkäleen siihen ympärille. Ja tämä on se, mikä mun nähdäkseni on suurimman osan pseudotieteen taustalla oleva syy, eli se syntyy nimenomaan tämmöinen koherentisointi edellä meneville ihmisille. Oma skeptikon nyrkkisääntöni onkin, että aina kun ideologia puolustaa itseään korostamalla koherenssia erilaisilla pseudotieteillä, se on jo käytännössä falsifioitu. Eli se on muuttanut itseään kritiikin ulkopuolella olevaksi toimijaksi, jolloin se ei enää ole tiedettä, vaan se on ideologia. Etenkin kun tämä tämmöinen ideologia koherentisoiva näkemys tuntuu vaativan kovasti ad hominem, lähtökohtaa, niin siinä vaiheessa pitää viimeistään ruveta kellojen kilisemään, koska siinä vaiheessahan ollaan tilanteessa, joka esimerkiksi tässä natsiokkultismin kohdalla sanoo, että ei ole oikeastaan väliä, miten hyviä tai huonoja ne superrotusten tieteet on, esimerkiksi luonnontieteen standardeilla mitaten, vaan sen sijaan he keskittyy tosi vahvasti siihen, että onko joku teoria jotain semiittistä alkuperää vai ei. Eli nämä älyköt ei kulutakaan aikaa siihen, että ne testaa, että onko nämä teoriat oikeasti hyviä, vaan sen sijaan he käyttää energiaa siihen, että kuka tämän teorian on tehnyt ja mitä ideologiaa tämä teoria voi puolustaa. Eli unohdetaan totuusnäkökulma ja katsotaan asiaa pelkästään ideologioiden välisenä taisteluna, joka on hirvittävän postmoderni lähestymistapa itse asiassa. Eli teorian hyvyys ja huonous perustellaan keksijänsä ja kannattajansa etnisellä taustalla, joka tietysti on todella postmodernia ajattelua, koska maailmankuvallisuus on keskiössä, ja tästä voidaan sitten keskittyä faktojen ja tosiasioiden ja testattavuuden sijaan intresseihin, jotka paljastaa sitten, että miten mikäkin teoria on käsitettävissä ja asetettavissa johonkin tämmöiseen ideologioiden väliseen skismataisteluun, jossa taisteleekin ideologiat ja niiden symbolit, eikä tosiasiat. Ja silloin päästään tietysti siitä, että ei puhuta asioista, vaan ihmisistä ja ihmisryhmistä. Ja tämä tietysti näkyy siinä, että kun puhutaan intresseistä, niin etenkin vastustajien teoriat on helppo asettaa nimenomaan tällaiseen ideologiseen kontekstiin, jota käsitellään tieteen metodiarvioinnin sijaan siihen, että se onkin vihollisen ideologian sopivaa, joten se on vihollisen propaganda. Eli unohdetaan se, että hei, tosiasiat määrää sen, että onko meidän ideologia vai näiden toisten ideologia väärässä, vaan se on se, että me ollaan lähtökohtaisesti oikeassa, ja jos jokin teoria ei sovi meidän malliin, ja se sopii vastustajan malliin, niin se on vihollisen propaganda. Tästä tietysti syntyy helposti semmoinen ajattelutapa, jossa omia näkemyksiä, omaa kommunikaatiota tulee tukea, koska se on sananvapautta ja totuuden viestintää, ja me haetaan sitä voittoa siitä pahuudesta. Eli se on sellainen moralistinen sävy samalla, joka tietysti voi olla vaikea asia yhdistää tämmöiseen natsiaatteeseen, mutta mä näen, että se on aika vahvasti moralistinen liike itse asiassa. Keinot kiinnittää ihan liikaa huomiota. Kun me katsotaan sitä taustamotivaatiota, niin sehän on nimenomaan se, että päämäärät oikeuttaa keinot. Ja sehän on äärimmäisen moralistinen, joskin hyvin julma lähestymistapa. Mutta tietenkin sitten, jos on halu voittaa sen sijaan, että haluaisi keskittää huomiota semmoisiin vaikeisiin asioihin kuin tieteellinen ajattelu, niin on tietysti luontevaa rakennella tämmöisiä itseään koherentisoivia pseudotiedeverkostoja ja ajatella sitten uhriutuvan superrotuisesti
että edustaa superrotua, joka on kauhean uhattuna ja vainottuna koko ajan. Eli miten on hyperborealainen, ja hyperborealaisilla on uljas menneisyys, ja taivaalliseen tietoon on ollut pääsy, ja sitten ollaan oltu sodassa atlantislaisten kanssa, ja tämä muinainen taistelu nähdään sitten taustakumuna nykyajankin tapahtumiin, samalla kun sitten korostetaan, että tämä hyperborealaisten arjalainen herrarotu on paha kyllä laimentunut, koska se on lisääntynyt alempien rotujen kanssa, ja rotupuhtauden tavoittelulla voidaan sitten saada takaisin tämä menetetty, ja voidaan hallita tilannetta, jossa samanaikaisesti sitten ollaan superrotu, mutta ollaan tappiolla ja häviöllä, mikä normaalijärjen mukaan ei tietysti tapahtu samanaikaisesti. Että jos sä oot oikeasti älyllisesti ja kyvyllisesti superiori, niin et sä oot koko ajan uhattuna ja häviämässä niille kaikille luusereille, jotka edustaa huonompaa perimää ja pienempää älykkyysosamäärää ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja tässä mielessä tietysti sitten korostuu justiinsa se, että eihän tämä natsien okkultiikka oikeastaan hirveästi eroa muistakaa pseudotieteistä. Meillä on vaan jostain syystä tavallista helpompi naureskella jollekin Pekka Siitoimelle, koska hän tavallaan edustaa pahuutta avoimesti. Tai siis hän edustaa semmoista asiaa, mikä on yleisesti soveliasta katsoa pahaksi. Ja sitä on tietysti helppo sitten osoittaa sormella, mutta ei ole sitten yhtään kivaa, jos se sormi joskus osoittaakin itteensä ihan samannäköisillä lähtökohdilla. Itse näenkin, että tämä Siitoin asia nyt oli tärkeä nostaa esiin nimenomaan sen takia, että nämä hänen takanaan olevat pseudotiedemaailmat on itse asiassa perusasenteeltaan ihan samantapaisempia kuin jotkut tämmöiset kreationismit tai kukkaislapsimaiset New Age-viritelmät, joita pidetään nykyään jostain syystä semmoisena epäsopivina, kritisoitavina asioina. Että evoluutioteoreetikot ei saisi pilkata kristittyjä, joka on se viesti, mitä itsekin jatkuvasti saan. Oleellinen erohan tässä on se, että ihmiset suhtautuu eri tavalla Siitoimeen ja näihin muihin sen takia, että he on ottaneet tietoisesti tai tiedostamatta semmoisen position, jossa suvaitsevaisuus ei aina tarkoitakaan samaa kuin toisen ajattelijuuden kannattaminen. Ja tämä sitten unohdetaan silloin, kun puhutaan sitten New Ageista. Ja tämä muistuttaa siitä, että tässä on takana tämmöinen moralistinen positio. Ja mun mielestä olisi aika kiinnostavaa, jos tämän saisi jotenkin tiedostettua ihmisille, ja sitten tämän huomion saisi siirrettyä. Eli siinä vaiheessa, kun skeptikot vastustaa vaikka rokotedenialismia, tai sitä, että joku puhuu kuolleiden kanssa, niin heitä ei tavallaan lähettäisi moittimaan sen takia, että he vastustaa ideologiaa, eli lähestytään intressipohjaisesti. Vaan sen sijaan huomattaisiin, että hetkinen, meillähän on tämä Pekka Siitoinkin täällä, joka do harm, ja sitä kautta sitten, että ne aiheuttaa harmia ja vaivaa ja haittaa ihmisille, voisi olla ihan moraalisesti suoraselkäinen lähestymistapa siihen, että voitaisiin sitten vaikka kritisoida rokotteiden vastustamista sen takia, että rokotteiden vastustamisella on tiettyjä seurauksia tosi maailmassa.